Täällä on tällainen mainos, kuulkaa. Siisti yksiö, 33 neliöä uudesta kylästä vapaa, ja siinä on yhteystiedot. On täällä näin. Sitten lähdetään, saakeli, kävelee tonne päin. Kävellään nyt sellainen pari kilsaa tässä. Aikamme kuluksemme. Nyt taas kun on hyvä ilma, niin on hyvä kävellä. Ja Rontti saa pursottaa uuden kylän täyteen merkkejä. Vai mitä, Rontti? Merkkejä täyteen koko uusi kylä. Hoho. Vittukos koko... No en mä tiedä, onks tääkään hyvä. 5 astetta pakkasta. Ei tuulta. Siinä olisi, lunta saa kyllä sataa. Siinä olisi ihan kivan talven tunnusmerkistä. Täällä on vähän nyt taas tuulista. Tuntuu käsissä, saatana. Tuntuu pikkasen käsissä tää meininki, mutta... Mennään nyt täältä. Mä kävelen tästä ja sit mä kävelen tuolta tienvartta pitkin takaisin ja... Tällästä. Mä en yleensä kauheasti ole näitä videoita jaksanut tehdä, kun tässä on oikeasti sellainen homma, että toi Rontti kun menee minne sattuu. Siinä on useasti se, että... ja sitten, no, toisessa kädessä on koira, mikä ei osaa varoa autoja sun muuta, niin en kauheasti ole viittinyt näitä videoita tehdä. Pitäisi joku saatanan... No joo, toisaalta mulla on niin hidas kone, että ei viitti leikkeelläkään kyllä paljon. Että... Mut se kyllä rajoittaa aika paljon. Mulla on helvetisti videoita, mitä mä en ole ikinä julkaissut, kun siellä on sellaista matskua, mitä ei voi YouTubeen laittaa. Mä laitan kyllä Vimeonkin tavaraa. Vimeon tulee vähän sellaista, mitä ei voi YouTubeen laittaa. Kannattaa sitäkin kanavaa oikeasti seurailla. Mutta sielläkin on se saatanan 5 gigan limiitti. Per viikko. Ja sieltä muuten taas se 60 maksu. Sehän maksaa 60 vuodessa plus tili. Mutta siellä on toistaiseksi saanut just tälleen. Tää ei tottele, saatana. Just silleenhän siinä käy, että siellä ei se sen... Älä Rontti vedä! Hei! Ei mene sinne. Niin, siellä on se limiitti, kyllä se vähän rajoittaa. Sen takia mä oon pakannut vähän huonomman laadulla, mutta kun mulla on nyt hyvä esimerkki semmosesta kamerasta. Tää tekee kyllä hyvää kuvaa, näin, ei mitään vikaa. Tää on heikoimmalla asetuksella tällä hetkellä, että menis vähiten levytilaa, kun en mä tarttis oikeastaan näin hyvää kuvaa. Mä olen edelleen sitä mieltä, että se 480p riittää ihan vitu hyvin. Varmasti näkyy tosi nätisti isossakin ruudussa. Tai nyt sanotaan, että 28 tuumaseen, kun se painaa, niin se on vielä ihan täysin katselukelpoista. Kyllä se näkee, että se on pakattua, mutta... Mä en oikeesti näe tälle HD:lle vittu. Mutta kun ei saa sellaisia kameroita uutena, mitkä tekis 480, mikä tekis tällaista hyvää kuvaa, missä olisi tällainen zoomi. Ja mulla on tämän vuoden noi saakelin niin tuolla jo ihan vitusti menee dataa levyiltä, kun mähän on tallennan kaikki videot. Myöskin sellaiset videot, mitä mä en ikinä julkaise ja näin. Jää jollekin hyvä perintö perkele vieraho videosta. Mä oon varmaan elämäni aikana tehnyt 15 000 videoa. Enemmänkin. Tunneisten ne osaa edes sanoa, niitä on varmaan ihan helvetisti. Edellisellä YouTube-kanavalla oli 42 miljoonaa, minkä mä poistin sen kanavan, 42 miljoonaa näyttöä. Nytkin huidellaan tällä kanavalla jo 13 miljoonassa. Vimeossa mä olin pari vuotta tossa välissä, täysin Vimeossa. Niin on sielläkin niitä muutama miljoona, niitä näyttöjä, että olisi kiva tietää, ketkä näitä kattelee. Kun tuntuu siltä, että aika helvetin moni näitä kattelee. Ei välttämättä niin aktiivisesti. Nyt tää alkaa kyllä tuulee sen verran vitusti taas, että
laitan kamera helvettiin ja kävelen Rontin kanssa tässä pienen lenkin. Siinä on muuten raikkaa tarvitsen. Joo. Tällainen raikas aamulenkki. Sitten mun tarvii lähteä tekemään yksi saatanan yhdys suodatin, että saamme taattua laadukkaan kuvan kaikille yhteisantennijärjestelmässä oleville. Ja aha, tähän on hyvä lopettaa. Kakka tulee. Menisin huomenna Kouvolassa käymään. Siellä on muuten Marko Foppa Fors vaalityötä tekemässä. Olisin käynyt vähän kysymässä siltä, että millä eväällä hän haluaa eduskuntaa ja missä pitäisi parantaa. Tarttis saada vaan parikymppiä naftarahaa. Tai kyyti Kouvolaa, sekin kelpaa. Lähtisin vähän huostelomaan Foppan kanssa. Mä en tiedä, miten kiireinen aikataulu silloin, mutta jos se kerran vaalityötä siellä tekee, niin kai sillä on aikaa vastata muutamaan kysymykseen. Tällaista. On hienoa olla täällä Päärynätiellä.